Hei, tänään puhutaan liikunnasta ja oppimisesta ja aivoista. Mä oon Minna Huotilainen Helsingin yliopistolta ja Kikero-verkostosta ja tämä luento on yhteistyönä Smartwoonsin ja UKK-instituutin kanssa. Ja puhutaan tosiaan tänään tästä liikunnan vaikutuksesta henkiseen suorituskykyyn ja aivoihin ja ihan ensimmäisenä tämmöisestä lyhyestä liikuntatuokiosta. Eli jos meillä on tämmöinen lyhyt liikuntahetki ja sen jälkeen testataan sitten erilaisilla suorituskykytesteillä, kognitiivisilla testeillä, testataan vaikka muistia tai tarkkaavaisuutta tai oppimista ja verrataan sitä sitten semmoiseen tilanteeseen, että ei olekaan ollut liikunta ennen sitä testiä, vaan ollaan istuttu paikalla ennen sitä testiä. Eli tässä nähdään tämmöisen yksittäisen liikuntahetken nopea vaikutus testisuoriutumiseen. Ja tämä vaikutus on positiivinen, eli ihan lyhytkin, jopa vain parin minuutin liikunta, tämmöinen intensiivinen liikunta just ennen sen testin tekemistä parantaa sitä testisuoritusta. Ja näitä testejä ja tutkimuksia on tehty aika paljon, eli monissa tutkimuksissa on nähty tämmöinen lyhyen liikuntahetken suotuinen positiivinen vaikutus sekä tämmöiseen kognitiiviseen testiin että sitten myöskin oppimiseen, joka tapahtuu tässä juuri heti tämän liikunnan jälkeen. Ja aivoissahan siellä tapahtuu paljon asioita, eli kun me ollaan liikunnallisesti aktiivisia, niin siellä aivoissa havaitaan dopamiinitasoissa muutoksia, serotoniinitasoissa muutoksia, hermokasvutekijää sinne tulee enemmän, ja tämä on tosi nopeata, eli ihan jo parikymmentä sekuntia sen liikunnan alkamisen jälkeen niin näitä muutoksia nähdään. Ja näiden seurauksena ilmeisesti nyt sitten tämä oppiminen ja kognitiivinen suoriutuminen paranee tuossa testitilanteessa. Tässä on yksi esimerkki yhdestä tutkimuksesta, jossa näkyy tämmöinen oppimistehtävä, tämmöinen sokkeloiden oppimistehtävä, ja nämä on siis hiiriä tässä, nämä tutkittavat, ja toinen ryhmä hiiriä pääsi liikkumaan ja oppimaan, ja toinen ryhmä hiiriä oli sitten paikallaan, ja oppimistehtävä oli tämä sama. Ja siellä nähdään tuossa vasemmanpuoleisessa kuviossa, kuinka noi ei-liikkuvat hiiret noilla mustilla ruuduilla näkyy, niin on tehnyt enemmän virheitä siinä tehtävässä. Kyllähän nekin sitten oppii, kun näitä tehtäviä toistetaan, mutta noi hiiret, jotka on päässeet liikkumaan oppimisen aikana, niin näkyy noilla valkoisilla palloilla, niin siellä on paljon vähemmän noita virheitä. Ja kokonaisvirheiden määrä näkyy myöskin tuossa oikealla. Eli noi ei-liikkuvat hiiret on tehnyt enemmän virheitä. Tämä kertoo siis siitä oppimisen vaikeudesta, joka seuraa siitä paikallaan olemisesta. No, hiirillä on ihan sama kuin ihmisillä, eli samanlaisia tutkimuksia on tehty myöskin ihmisillä. Hiirillä etuna on tietysti se, että me päästään katsomaan sit ihan sinne aivotasolle, että mitä siellä aivoissa myöskin tapahtuu samaan aikaan, kun tämä oppiminen on käynnissä. No, tämmöinen nopea vaikutus ei rajoitu pelkästään näihin kognitiivisiin taitoihin, eli muistiin ja tarkkaavaisuuden ja havaitsemisen taitoihin, vaan se vaikuttaa myöskin tämmöiseen prososiaaliseen käyttäytymiseen, eli tämmöiseen toiset huomioivaan käyttäytymiseen. Nämä tutkimukset on tehty pienillä lapsilla sillä tavalla, että ensin on tämmöinen ohjattu tuokio. Se voi olla jotain laululeikkiä, tanssileikkiä tai sitten tämmöinen satutunti, jossa lasten on tarkoitus istua ihan paikallaan ja kuunnella tämmöistä kiinnostavaa, kivaa satua. Ja kaikista näistä kolmesta ohjatusta toiminnasta nämä lapset tykkää, eli heillä on kiva niissä kaikissa, että siinä ei ole mitään eroa. Sen jälkeen heidät päästetään sitten leikkimään ihan vapaasti ja tätä leikkiä videoidaan. Ja näissä tutkimuksissa on havaittu, että tästä videolta näkyy, että tämä edeltävä ohjattu toiminta vaikuttaa siihen, miten paljon lapset huomioi toistensa toimintaa siinä vapaassa leikissä. Eli näissä laululeikissä ja tanssileikissä niiden jälkeen nähdään enemmän tätä prososiaalista toimintaa, eli lapset huomioi toisiaan enemmän. Ja tutkijat selittää tätä ilmiötä aivojen peilisolujärjestelmällä. Eli peilisolujärjestelmä koko ajan pyrkii ennakoimaan, mitä toiset ihmiset tekee, miksi he tekevät niitä asioita, onko he samalla puolella kuin minä vai onko he tekemässä jotain mua vastaan kenties. Ja silloin, kun me tehdään rytmisesti, synkronisesti asioita yhdessä, niin kuin me tehdään laulamisessa ja leikkimisessä ja tanssimisessa, silloin kun esimerkiksi taputetaan samaan tahtiin tai tehdään tämän tyyppisiä harjoitteita, niin silloin nämä peilisolut saa koko ajan sellaista viestiä, että me ollaan samalla puolella, me ollaan tekemässä samaa asiaa, meillä on yhteinen tavoite. Ja ilmeisesti tämän takia sitten tämä toiset huomioiva käytös lisääntyy tämmöisen ohjatun rytmisen yhdessä tekemisen jälkeen.
No, mitä tästä nyt voidaan sitten oppia? Tämmöinen hyvin nopea liikuntatuokio saa meidät sille parhaalle mahdolliselle älykkyystasolle, millä me voidaan olla. Eli jos meidän pitää tehdä jotain älyä vaativaa, niin meidän kannattaa juuri ennen sitä liikkua, olla aktiivisia. Myöskin oppiminen, eli jos meidän pitää oppia jotain vaikeaa, niin meidän kannattaa siinä tilanteessa tai juuri sitä ennen olla aktiivisia. Vähintäänkin nousta seisomaan. Et se istuminen on se ehkä se kaikkein huonoin oppimisen niin kuin fyysinen tapa. Ja sitten tämä ryhmäyttäminen, silloin kun me halutaan saada ihmiset tutustumaan toisiinsa, olemaan hyviä ystäviä olemaan samalla puolella, niin musiikki ja tanssi on siinä tehokkaita keinoja, nopeita tehokkaita keinoja. No, nämä olivat tämmöisiä nopeita vaikutuksia. Sitten tietysti kiinnostavaa on se, että jos liikuntaa harrastetaan pidempään, eli on tällainen liikunnallinen elämäntapa, niin millä tavalla se vaikuttaa aivoihin. Ja tämä liikunnan harrastamisen pitkäkestoinen vaikutus kognitioon, siis muistin säilymiseen, tarkkaavaisuustaitoihin, oppimiseen, se on myönteinen ja se on nähty monissa eri tutkimuksissa. Nyt jos me ajatellaan, miten yleisesti meidän yhteiskunnassa mietitään älykkyyden ja liikunnan välistä suhdetta, niin meillä on tällaisia stereotypioita, jotka ei pidä ollenkaan paikkaansa. Siis se luokan älykkäin oppilas on sellainen silmälasipäinen nörttipoika, joka pelkää palloa, tai se koripallon joukkueen kapteeni ei ole kauhean hyvä kokeissa ja niin edelleen. Tällaisia stereotypioita viljellään erityisesti esimerkiksi amerikkalaisissa elokuvissa, mutta näiden tutkimusten mukaan niin ei ne pidä paikkaansa. Eli päinvastoin, liikuntaa harrastavat henkilöt yleensä saa korkeampia pistemääriä, jos testataan kognition toimintaa. Eli testataan esimerkiksi älykkyystestillä, tarkkaavuustestillä, muistitestillä. Ja myöskin kun katsotaan ikääntymistä, niin nähdään, että liikuntaa harrastavien aivoissa näkyy vähemmän ikääntymisen merkkejä. No, nämä on korrelaatiotutkimuksia. Eli näistä me ei ihan suoraan vielä voida päätellä, että mikä on syy ja mikä on seuraus. Voiko se olla niin, että ne ihmiset, joiden kognitio on paremmassa kunnossa, myös pystyvät harrastamaan liikuntaa? Tai he ovat niin fiksuja, että he ymmärtävät, että liikunta on terveellistä ja harrastavat sitä sen takia. Jotta me voitaisiin tähän kysymykseen vastata, mikä on syytä ja mikä on seurausta, niin meidän täytyy tehdä tämmöisiä interventioita. Eli silloin meidän täytyy vaikuttaa siihen liikunnan määrään. Mutta ihan jo näitä liikuntaharrastuksen ja koulusuoriutumisen yhteyksiä, tässä näkyy tämmöisiä eurooppalaisia ja amerikkalaisia ja myöskin Australiasta ja Aasiasta olevia tutkimuksia, joissa on nähty, että liikunnan harrastaminen oppilailla korreloi hyvään koulumenestykseen. Tässä siis on kysymyksessä korrelaatio. Kaikissa tutkimuksissa sitä korrelaatiota ei löydy, niin kuin tuossa alareunassa näkyy muutamia sellaisia tutkimuksia, mutta suurimmassa osassa tutkimuksista löytyy korrelaatio koulumenestyksen ja liikunnan harrastamisen ja arkiliikkumisen välillä. Samoin kun katsotaan aivojen tasolta sitä, että minkä verran siellä aivoissa näkyy niitä ikääntymisen merkkejä, missä kunnossa ne aivot on, minkä verran siellä on harmaata ainetta, eli minkä verran sitä hermosolumassaa sieltä löytyy, niin nähdään, että se korreloi fyysiseen aktiivisuuteen. Sekä mitattuna tämmöisillä aktiivisuusmittareilla, jossa nähdään ihan tämmöistä arkiaktiivisuutta, kuinka paljon noustaan sieltä sohvalta ulkoiluttamaan koiraa tai haravoimaan pihaa tai tiskaamaan tai mitä tahansa, että sitten varsinaisella tämmöisellä ohjatun liikunnan tai aktiivisen urheilun harrastamisella. Ja nämä korrelaatiot on todettu sekä niin kuin aikuisiässä että sitten myöskin ikäihmisillä. Mutta kuten sanottu, niin nämä on korrelaatiotutkimuksia. Ja nyt jos me halutaan väittää, että tämä hyvä aivojen kunto nimenomaan johtuu tästä liikunnasta eikä toisinpäin, niin silloin meidän täytyy tehdä tämän tyyppisiä interventiotutkimuksia. Eli tässä ensin testataan sitä kognitiota, muistia tai tarkkaavaisuutta. Sen jälkeen toisella ryhmällä lisätään liikunnan määrää ja toisella ryhmällä liikunnan määrä jatkuu samanlaisena kuin ennenkin ja sen jälkeen testataan sitten uudelleen. Tällaisella tutkimuksella me voidaan nähdä tätä syy-seuraussuhdetta, eli johtaako se suurempi liikunnan määrä sitten näiden aivojen ikääntymisen hidastumiseen ja johtaako se myös tähän kognition paranemiseen. Tällaiset tutkimukset tietenkin on huomattavasti kalliimpia kuin nämä korrelaatiotutkimukset ja sen takia näitä onkin tehty paljon vähemmän.
Mutta näissä tutkimuksissa se tulos näyttää olevan hyvin selvä, eli liikunnan lisääminen riittävän pitkäksi aikaa, vähintään 3 kuukaudeksi, mutta yleensä näissä tutkimuksissa on käytetty 1,5 vuodesta parin vuoteen olevia näitä seuranta-aikoja, niin nähdään, että nämä tulokset kognitiivisissa testeissä paranee verrattuna sitten tuohon toiseen ryhmään, jossa sitä liikunnan määrää ei oltu menty muuttamaan. Ja erityisen selviä nämä parannukset on sellaisilla henkilöillä, joilla nämä liikuntamäärät ennen se kokeen alku oli hyvin pieniä tai jotka ei liikkuneet ollenkaan. Eli jos me otetaan tähän tutkimukseen sellaisia ihmisiä, jotka liikkuu tosi paljon, ja sitten me heillä lähdetään lisäämään sitä liikuntaa vielä siitä suuremmaksi, niin ne testien tulosten muutokset ei ole yhtä selviä. Mutta silloin, jos me otetaan sellaisia henkilöitä, jotka ei oikeastaan juurikaan harrasta liikuntaa, ja lähdetään sitten lisäämään sitä liikuntaa heille, niin me nähdään, että ne testitulokset paranee. Eikä pelkästään testitulokset, vaan myöskin sitten nämä aivoalueet. Eli tuossa näkyy tutkimus, jossa on otettu 120 aikuista henkilöä, jotka on vähän liikkuvia. Eli ihmisiä, jotka ei harrasta paljonkaan liikuntaa. Heidät on jaettu kahteen ryhmään. Tuossa sinisellä viivalla näkyy ryhmä, joka on alkanut tehdä kävelyharjoittelua 3 kertaa viikossa 40 minuutin ajan, ja heillä on ollut sykemittarit niin, että he ovat nähneet, että heidän tämä 40 minuuttia kävelyä on tapahtunut tuolla sykealueella 60–75%. Tämä tarkoittaa aika reipasta kävelyä. Se ei ole mitään löntystelyä, vaan se on ihan oikeasti aika semmoista reipasta kävelemistä. Ja sitten toinen ryhmä, joka myöskin on tavannut 3 kertaa viikossa, joka myöskin on käyttänyt 40 minuuttia aikaa, mutta he on käyttäneet sen venyttelyyn, ja sykemittarilla on tarkistettu, että pulssi ei siinä nouse, eli se on ihan tämmöistä hyvin kevyttä venyttelyä. Ja nyt kun me verrataan, mitä näissä kahdessa ryhmässä on tapahtunut sitten hippokampuksessa, eli tuolla aivojen muistialueella, niin toi punaisella viivalla alaspäin laskeva käyrä, ensimmäinen vertailukohta on tuossa 1,5 vuoden kuluttua ja toinen vertailukohta sitten 1 vuoden kuluttua, niin nähdään, että siellä on tapahtunut tämmöistä hippokampuksen pienenemistä. No tässä ei ole kysymyksessä nyt mikään erityinen juttu, siis tässä ei ole mistään sairaudesta kysymys, tässä ei ole kysymys mistään katastrofaalisesta asiasta, vaan ihan tavallisesta vanhenemisesta. Eli tätä se vanheneminen tarkoittaa, että tiettyjen aivoalueiden koko siellä pienenee, ja valitettavasti juurikin tämän hippokampuksen, eli tämän muistialueen koko siellä pienenee. No, mitä tapahtuu sitten tässä ryhmässä, joka onkin yhtäkkiä kokenut aikamoisen elämänmuutoksen, eli onkin ruvennut siitä liikunnan harrastamattomuudesta, niin siirtynyt elämäntapaan, jossa 3 kertaa viikossa kävellään reippaasti. Heillä nähdään hippokampuksen jopa kasvamista. Eli nämä ikääntymisen merkit siinä kääntyy vähän niin kuin toisin päin, eli heillä ei todellakaan näy tätä hippokampuksen pienenemistä, vaan päinvastoin. Ja samoin heillä näkyy sitten muistisuorituksen paranemista. Eli näitä henkilöitä, jotka osallistuivat tähän tutkimukseen, niin heitä testattiin, heidän muistisuoritusta ja kognitiota testattiin koko tämän tutkimuksen ajan, ja huomattiin, että hippokampuksen kasvu oli yhteydessä myöskin tähän muistisuorituksen paranemiseen. Eli siinä ei ole kysymys pelkästään siitä, että aivoissa tapahtuisi jotain, vaan se myös näkyy sitten näiden ihmisten kyvyssä muistaa asioita ja suoriutua näissä muistitesteissä. No, tuossa on sitten kontrolliksi otettu toinen aivoalue tuolta caudate-tumakkeesta, ja siellä ei tällaisia eroja juurikaan näiden ryhmien välillä näy. Eli se näyttää olevan aika spesifiä tälle hippokampuksen alueelle, ja sitten myös muissa tutkimuksissa otsalohkon alue on toinen, jossa sitten näitä ikääntymisen merkkejä pystytään kääntämään tämän liikunnan avulla. No, näitä liikuntainterventiotutkimuksia on tehty myöskin kouluissa, eli tässä näkyy pääasiassa eurooppalaisia, mutta myöskin sitten tuolta Australiasta ja Yhdysvalloista tutkimuksia, joissa koulussa on lisätty systemaattisesti liikuntaa ja nähdään paranemista akateemisessa suoriutumisessa, eli erilaisissa testituloksissa. Nämä testit on hyvin erityyppisiä. Siellä on ihan katsottu koulunumeroita, valtakunnallisia testejä, neuropsykologisia testejä, opettajien arvioita tästä oppilaiden suoriutumisesta, lukutaidossa, matematiikassa ja niin edelleen. Ja näissä tosiaan nähdään, että niissä luokissa, joissa koko luokalle tätä liikunnan lisäämistä siellä koulupäivän aikana on tehty, niin havaitaan myöskin sitten näiden testitulosten paranemista.
Ja nämä tulokset on paljon selvempiä kuin ne korrelaatiotutkimusten tulokset. Eli näissä näkyy selvempiä positiivisia muutoksia kuin sitten ne korrelaatiot sen aiemmin jo harrastetun liikunnan ja sitten tämä koulusuoriutumisen korrelaatio. Ja minkä takia nämä tulokset on selvempiä, niin suuri osa tästä erosta selittyy niillä oppilailla, jotka harrastaa erittäin vähän liikuntaa tai jotka ei harrasta lainkaan liikuntaa. Eli se pieni liikunnan lisäys siellä koulupäivän aikana saa heidät siihen mukaan siihen koulussa tapahtuvaan liikkumiseen ja auttaa sitten heidän suoriutumistaan näissä testeissä. Todennäköisesti sellaisilla oppilailla, joilla on jo liikuntaharrastuksia ja liikunnallinen elämäntapa, niin ei välttämättä saavuteta hirveän isoa hyötyä tällä koulussa tapahtuvalla pienellä liikunnan lisäämisellä. Osassa näistä tutkimuksista liikunnan lisääminen on tosi iso, eli sieltä löytyy myöskin melkein pari tuntia päivässä lisättyä liikuntaa, ja silloin se alkaa jo vaikuttaa jokaisella oppilaalla varmasti siihen liikuntamäärien keskiarvoihin. No mitä konkreettisesti tapahtuu sitten aivoissa, kun liikuntaa lisätään? Ensinnäkin nähdään, että tietenkin, että aivojen verenkierto paranee. Meidän sydämen toiminta ja koko verenkiertoelimistön toiminta tietysti on hyvin riippuvainen siitä, että minkä verran me harrastetaan liikuntaa. Ja aivoissa ei ole mitään energiavarastoja. Aivot tarvitsevat joka hetki uutta happirikasta verta. Ja erityisesti ne pienet suonet siellä aivoissa on tosi tärkeitä. Eli se veri pitää kuljettaa ihan sinne hermosolujen lähelle niitä kaikkein pienimpiä verisuonia pitkin. Ja liikunta tietysti parantaa verenkiertoelimistön mahdollisuuksia kuljettaa niitä tärkeitä aineita, happea ja sokeria ja mitä kaikkea siellä tarvitaankaan, niin sinne perille hermosolujen lähelle. No sitten kun liikuntaa lisätään, niin otsalohko aktivoituu. Liikunnassa aika paljon tehdään tämmöisiä pieniä päätöksiä, eli otsalohkon käyttö siinä liikunnan aikana on aika niin kuin aktiivista, erityisesti peleissä, teknisesti vaativissa liikuntasuorituksissa, mutta myös ihan tämmöisessä kevyessä yksitoikkoisessa liikunnassakin. Ja tämä otsalohkon aktiivisuus on tietysti tosi, tosi tärkeää. Sitten siellä tapahtuu eri aivoalueiden välisten yhteyksien vahvistumista. Eli valkean aineen radat vahvistuu liikunnan harrastamisen seurauksena. Ja se tarkoittaa sitä, että tieto eri aivoalueiden välillä ja myöskin aivojen ja lihasten välillä kulkee nopeammin ja tehokkaammin. Eli se tehostaa yleisesti ottaen aivojen toimintaa. Sitten myöskin liikunnan harrastamisen seurauksena nähdään aivokuoren alueiden vahvistumista. Eli siellä yksinkertaisesti harmaan aineen määrä kasvaa, sinne tulee enemmän solujen välisiä liitoksia, ne solut on aktiivisempia. Eli tämä on just sitä ikääntymisen merkkien kääntämistä toisinpäin. Eli se normaali aivokuoren oheneminen, mikä tapahtuu iän myötä, niin se niin kuin hidastuu tai jopa alkaa paksuntua se aivokuori. Ja sitten toisin kuin aikaisemmin luultiin, niin myöskin alkaa syntyä uusia hermosoluja aivoihin. Eli aiemmin ajateltiin, että aivot on sellaiset kuin ne on ja me eletään niiden hermosolujen varassa, jotka me ollaan syntymästämme saatu ja uusia ei tule. Ja nyt uudet tutkimukset näyttää ihan muuta. Eli uusia hermosoluja syntyy nimenomaan siellä hippokampuksen alueella, muistialueilla, aivoissa. Tässä näkyy tämmöisiä eläintutkimuksia, jossa eläimet on laitettu tekemään kestävyysharjoittelua ja voimaharjoittelua. Ja tämän seurauksena nähdään, että sinne hippokampuksen alueelle syntyy uusia hermosoluja. Ja molemmissa näissä harjoitustavoissa näitä uusia soluja syntyy. Tässä tutkimuksessa näyttäisi, että kestävyysharjoittelun seurauksena niitä soluja syntyy vähän enemmän. Tämä on vielä sellainen tutkimusalue, jossa koko ajan tulee uutta tutkimustietoa ja ihan täsmälleen varmoja ei olla siitä, että minkä tyyppinen liikunta juuri kaikkein eniten sitten aikaansaisi tätä uusien solujen syntymistä, mutta näyttää siltä, että hyvin monenlaisen liikunnan seurauksena näitä uusia soluja syntyy sinne hippokampukseen. Tässä tutkimuksessa on tutkittu solujen syntymistä tämmöisessä juoksutehtävässä ja nähdään ihan selvä korrelaatio siihen, että minkä verran niitä soluja syntyy. Se korreloi sen kanssa, että kuinka hyvä juoksukunto on saavutettu tässä harjoittelun seurauksena ja myös, että kuinka paljon näitä juoksukilometrejä yhteensä tuli
niin molemmat näistä korreloi siihen solujen määrään. Eli mitä enemmän juostiin, mitä parempi juoksukunto saavutettiin, niin sitä enemmän siellä hippokampuksessa syntyi näitä uusia soluja. No, näillä uusilla vastasyntyneillä hermosoluilla on sellainen ikävä ominaisuus, että ne kuolee tosi helposti. Eli vaikka niitä syntyy tämän liikunnan seurauksena, niin sitten meidän täytyy vielä pitää huolta siitä, että ne jää henki. Ja tämä henki jääminen riippuu oppimisesta. Eli siinä vaiheessa, kun ne solut on syntynyt, ne tarvitsee jonkun tehtävän, jonka takia ne jää henkiin, jonka takia ne kytkeytyy muihin soluihin, jonka takia ne alkaa olla aktiivisia, ja silloin ne jää eloon. Ja tässä tutkimuksessa on tutkittu sitä, että miten tämmöisen liikuntahetken jälkeen tapahtuva oppimistehtävä vaikuttaa siihen, että kuinka paljon näitä soluja jää niin kuin henkiin. Ja tuossa vasemmanpuoleisessa pylväässä nähdään ryhmä, jolla ei ollut minkäänlaista oppimistehtävää. Siellä osa soluista kuolee, osa jää henkiin. Sitten tuossa keskimmäisessä pylväässä nähdään ryhmä, jolla oli tämmöinen oppimistehtävä ja he oppivat siinä uusia asioita. Nähdään, että huomattavasti enemmän näitä soluja jää henkiin tällä ryhmällä. Ja sitten vielä viimeisenä tuossa oikeassa reunassa nähdään ryhmä, jolla myöskin oli oppimistehtävä, mutta he eivät oppineet. En tiedä miksi. Joku meni pieleen ja oppimista ei tapahtunut. Ja nähdään, että heillä myöskin jää niitä soluja henkiin, mutta ei niin paljon kuin niillä, joilla tuota oppimista oli tapahtunut. Eli tämmöinen vaativa oppiminen aikaansaa sen, että ne solut jää paremmin henkiin. Ne sitoutuu sinne osaksi sitä hermoverkostoa ja sen jälkeen ne on resurssina käytettävissä sitten aivoissa erilaisiin oppimistehtäviin, muistitehtäviin. No niin, yhteenvetona siis liikunnasta, aivoista ja oppimisesta. Liikuntahan on tietysti meidän keholle terveellistä, mutta se on erityisesti spesifisti terveellistä aivoille. Eli on ihan olemassa tällaisia aivovaikutuksia, jotka liikunnan seurauksena nähdään. Erityisesti näitä vaikutuksia nähdään hippokampuksen alueilla ja otsalohkon alueilla, eli siellä liikunta hidastaa vanhenemista ja jopa kääntää tätä vanhenemisen suuntaa sellaisille henkilöille, jotka ei ole harrastanut liikuntaa, eli liikunnan lisääminen vaikuttaa siten, että aivoissa nämä alueet, niiden ikääntymisen merkit sieltä lähtee pois. Paras oppimistulos saavutetaan heti vauhdikkaan liikunnan jälkeen, vaikka se liikunta olisi hyvin lyhytkestoinenkin, se vaikuttaa siihen oppimistulokseen. Liikunnan avulla voi auttaa parantamaan unta ja muistissa säilymistä. Ja sitten jos ajatellaan pidemmällä tähtäimellä, niin silloin paras aivoterveys saavutetaan niin, että yhdistetään keskitehosta liikuntaa ja oppimista. Eli molempia, kun kuuluu siihen elämään, niin silloin aivot säilyy terveenä ja nuorekkaina. Kiitoksia.